Tervetuloa Yhdistimeen. Yhdistin kilpailuttaa yritysten ja yhteisöjen hankintoja. Tarjousten hakeminen projekteihin, siis palveluihin, laitteisiin, rakennuksiin ja kaikkeen muuhun, on haastavaa. Kulutat aikaa yhteystietojen keräämiseen, tarjousten lähettämiseen ja samoihin kysymyksiin vastaamiseen. Lopulta saat tarjoukset myöhässä ja etsit niitä kissojen ja koirien kanssa sähköpostistasi. Yhdistin hoitaa homman järkevämmin. Yksi tarjouspyyntö riittää. Me jaamme sen eteenpäin ilmaiseksi. Lisäksi pyyntö on julkinen, jotta se kerää enemmän tarjouksia kuin sähköpostiisi piilotettuna. Näin se toimii. Jätä tarjouspyyntö. Noin. Siinäpä se jo melkein olikin. Saat tarjoukset pyyntösi alle, josta voit ladata ne. Tutki tarjoukset ja valitse paras yhdistimessä. Me hoidamme loput. Kaupan jälkeen jätetty palaute auttaa arvioimaan myyjää jatkossa. Järjestämme dokumenttisi nopeasti ja saat ne helposti esille myös myöhemmin. Pidämme ne suojassa ulkopuolisilta. Näin Yhdistin sopii pitkäjänteiseen kaupankäyntiin. Meillä ei harrasteta byrokratiaa. Meillä tehdään kauppaa. Systeemi on simppeli ja henkilökohtainen apu on tarvittaessa lähellä. Jos siihen tarvitsee tarjouspyynnön ja ostat Suomesta, Yhdistin on sinulle oikea paikka. Rekisteröidy nyt ja aloita kaupankäynti Yhdistimen avulla. Et voi hävitä kuin muutaman minuutin.